Kiitos Merja, hyvää huomenta kaikille vielä ja kiitos kaikille aamupäivän puhujille, erinomaisia esityksiä. No, tuon Matin esitys oli myös erittäin, erittäin hyvä näkökulma tähän kontekstiin, mitä väistämättä myös sitten vammaislainsäädännön uudistuksessa niin joudutaan tarkastelemaan. Menen muutamassa kohden esityksessäni ehkä tuohonkin teemaan, mutta nyt tätä ikää ja vammaisuusnäkökulmaa on tänä aamuna todella jo ansiokkaasti eri puolilta valotettu. Mä oon ollut näillä päivillä puhumassa myöskin varmaan sen 5 kertaa, niin kuin eilen Anu Muorin kohdalla, ja varmaan puhunut tästä samasta aiheesta. Ja sydämestäni toivon, että ensi vuonna se näkökulma tähän teemaan voi olla joku toinen. Epäilemättä olen, jos olen vielä siinä kunnossa ja voimissa ja positiossa, että olen, niin saatan olla täällä ensi vuonnakin, mutta mistä sitä koskaan tietää. Ja sen sijaan sitten oikeastaan vielä voitaisiin alussa sanoa, en tiedä onko se kevennys vai mikä, mutta ehkä minulla on tällä kertaa ei niin järisyttävä ja pysäyttävä viesti kuin oli viime vuonna, että ehkä emme puhu ikärajasta, niin kuin täällä kysyttiin ja Tapio jo vähän ounastelikin. Numeerisesta ikärajasta. No, täällä monet paikalla olijat varmasti ovat kuulleet ja tuntevat tämän tilanteen. Meillä on pitkäaikainen hanke ollut yhteensovittaa 2 nykyistä vammaispalveluja koskevaa erityislakia, vammaispalvelulaki ja kehitysvammalaki. Tästä on useita kirjauksia eri hallitusohjelmissa ollut. Olen itse ollut mukana vuodesta 1996, herra jästä, se on ihan älyttömän pitkä aika tällä kentällä, ja koko ajan tämä sektori on, tai tämä asia on ollut jollain lailla esillä aktiivisessa lainvalmistelussa tavalla tai toisella. Se on toistakymmentä vuotta ollut myöskin ministeriössä esillä. Se kertonee jotain siitä haastavuudesta, mitä tässä kokonaisuudessa on. Eri näkökulmia eri aikoina, erilaisia resursseja eri aikoina ollut esillä. Tavoitteena tällä uudistamisella on 1. Erityispalveluja koskeva laki, sosiaalihuollon erityispalveluja koskeva laki, joka koskee yhdenvertaisesti kaikkia vammaryhmiä, eri vammaryhmiä, ja tarkoittaa käytännössä sitä, että molemmat nykyiset erityislait kumotaan. En mene tähän yhdenvertaisuuden käsitteeseen tässä, mutta se on täällä tullut jo moneen kertaan todetuksi, että se ei tarkoita saman karkkipussin jakamista tasaisesti kaikille, vaan jotakin muuta. Vammaislakityöryhmä, siitä käytetään nimeä valastyöryhmä. Tulee tästä vammaislainsäädäntösanoista, ja työryhmä otti sen lyhyen nimen itselleen aikanaan, joka 2013 aloitti ja 2015 lopetti. Sillä oli tehtävänä tämä lakien yhteensovitus. Se laati laajan loppuraportin vajaa 2 vuotta sitten, ja siitä tuli myöskin laaja lausuntopalaute. Se tässä vaiheessa voi jo todeta, että se työ on pohjana tälle uudistukselle, jota nyt tehdään. Eli jos te ette ole lukeneet valasraporttia, niin saattaa olla hyvä vilkaista ainakin se lakiluonnos, koska se on se pykälistön pohja, jota muokataan, mutta tulen siihen vielä, miltä osin sitten muutoksia joka tapauksessa joudutaan tekemään. Toimintaympäristön muutoksia on näiden 2 vuoden aikana kuitenkin paljon tapahtunut. Tämä me on todettu, kun me on lähdetty arvioimaan sitä raporttia ja sitä, mikä käytettävyys ja hyödynnettävyys sillä nyt tiukassa aikaraamissa on sitten uuden hallituksen esityksen pohjana. Niin aika paljon työtä se vaatii. Meillä on globaalit kansalliset muutokset niin talouden osalla tiukat ja merkittävät. Hallitusohjelmasta nousee paljon näitä tekijöitä, jotka vaikuttavat, ja myös tämä koko lainsäädäntöhankkeiden määrä, jota tällä hallituskaudella, osin jo viime hallituskaudelta jatkuvia, viedään eteenpäin, niin se väistämättä vaikuttaa. Tähän eilen viitattiin usean kertaan tuo valinnanvapauslainsäädäntöön, ja se tietysti on tullut uutena asiana vähintään tässä siitä valasraportin julkistamisesta niin ikään kuin nopealla aikataululla keskusteluun. Hallitusohjelma on asettanut, siis hallitusohjelma on tietysti nyt yksi, kun hallitus vaihtui tässä välissä. Eli 2015 kesällä tuli uusi hallitus ja hallitusohjelma. Ja sen hallitusohjelman tarkasteluun valastyöryhmän ehdotus osuu kohtaan, jossa se joutuu uudelleen arvioitavaksi, ja kohtaan, joka koskee tavoitteita vähentää kuntien kustannuksia, karsia niiden lakisääteisiä tehtäviä sekä niiden toteuttamista koskevia velvoitteita. Ja tähän liittyy valtiovarainministeriön toimenpideohjelma, ja siitä viime vuonna täällä olin kertomassa, että se edellyttää noin 60 miljoonan euron säästöjä vammaispalveluihin. Tässä tullaan nimenomaan siihen
kysymykseen, jota professori Rautiainen eilen sivusi, eli väistämättä myös se poliittinen näkökulma, poliittinen tarkastelukulma tulee tässä nyt vammaispalveluihin hyvinkin selkeästi kaikkien siihen lainsäädäntöön, mitä me valmistelemme. Täällä kuultiin eilen varsin kovaa kritiikkiä lainvalmistelusta ja voi tietysti vaan todeta omasta näkökulmasta sen, että me teemme hyvin tiukassa poliittisessa ohjauksessa tätä työtä tällä hallituskaudella. Ja virkamiehet ovat hallituksen palvelijoita. Ja luonnollisesti virkamiesten tehtävä siinä positiossa on kertoa poliittisille päätöksentekijöille, mitä vaikutuksia, mitä reunaehtoja, mitä edellytyksiä, mahdollisuuksia tai mahdottomuuksia johonkin ehdotuksiin sisältyy. Mutta sille, miten se päätöksenteko sen jälkeen etenee, niin sillehän virkamiehet eivät mahda mitään. Toki meillä on korkeassa asemassa olevia valmistelijoita tässä esimerkiksi sote-hankkeessa, joilla varmasti on erittäin suuri näkemys ja viisaus myöskin parhaansa mukaan kertoa päätöksentekijöille näistä asioista. Tässä uudessa lainsäädännössä on keskeistä tutut asiat. Ne on täällä monesti, te tunnette ja nämä, olen puhunut näistä aikaisemminkin. Vammaispalveluilla edistetään yhdenvertaisuutta, osallisuutta, ihmisarvoista elämää. Ne ovat osa niitä välineitä, joilla nämä keskeiset asiat vammaisten ihmisten elämässä, niin kuin jokaisten ihmisten elämässä, yhtä lailla tärkeitä, voivat toteutua. Ne ovat vain osa. Lisäksi tarvitaan toimivaa esteetöntä elinympäristöä. Tarvitaan näitä palveluita, jotka ylläpitävät toimintakykyä ja edistävät sitä parhaalla mahdollisella tavalla. Ja nimenomaan myös sitten sitä yksilöllistä apua ja tukea, kun ne tilanteet ihmisten elämässä ovat erilaisia. Se, että uusi lainsäädäntö sisältäisi nämä samat välineet, se on keskeistä ja tärkeää. Yhtenä painopisteenä tässä vammaislainsäädännön valmistelussa on koko ajan ollut vammaiset lapset ja nuoret. Heidän kasvuympäristönsä, huolenpitonsa, kehityksensä, osallistumisensa turvaaminen yhdenvertaisesti ikäryhmän kanssa ja se, miten palveluilla tätä voidaan edistää ja tukea. Meillä on hallituksen yksi keskeinen mittava kärkihanke, lasten perhepalvelujen muutosohjelma, jolla on selkeä kytkös myös tähän kokonaisuuteen. Ja näiden yhteinen tavoite niin tässä lainsäädännössä kuin sitten LAPE-hankkeen toiminnassa niin on nimenomaan se lasten ja nuorten osallisuuden vahvistaminen ja toki myös perheiden tukeminen sitten sitä kautta. Eilen puhuttiin työssäkäynnin merkityksestä. Mä kirjoitin tähän nyt sitten nimenomaan työssäkäynnin mahdollistaminen vammaispalvelujen avulla, työllistymiseen liittyvät toimenpiteet ja lainsäädäntö on sitten oma kokonaisuutensa ja nämä toimivat tietysti yhdessä silloin, kun kyse on henkilöistä, jotka sitten tarvitsevat myös niitä henkilökohtaisia tukitoimia, palveluja siihen, että voivat siellä työssä käydä. Et siltä osin tällä on hyvin tärkeä kytkös myös siihen. Ja sitten se, että kun me puhumme kahden lain yhteensovittamisesta näissä molemmissa laissa, on henkilöitä, jotka nykyterminologian mukaan ovat vaikeavammaisia, jotka tarvitsevat vaativaa ja monialaista tukea, hyvinkin räätälöidysti, laaja-alaisesti, pitkäkestoisesti järjestettynä ja myöskin edellyttäen, että se tuki on katkeamatonta, jotta se turvaa niitä lainsäädännön asetettuja tavoitteita ja niitä oikeuksia, joista on kyse. Nimenomaan se, että tämä ryhmä, joille yleiset palvelut useinkaan eivät ole riittäviä, jotka tarvitsevat jotakin muuta sen lisäksi, jotta heidän osallisuutensa kaikilla elämänalueilla voi toteutua. Pitää huolehtia esteettömyydestä, kommunikaatiosta, tuesta päätöksentekoon omien valintojen mahdollistamiseksi. Ja sitten myös on hyvin tärkeää tässä kokonaisuudessa, tullut täällä monesti esiin, siitä on hyvin iloinen se, että nostetaan esille se elämänvaiheen mukaiseen palvelutarpeeseen vastaavat palvelut. Yleiset palvelut tulee täysimääräisesti ottaa käyttöön sosiaalihuoltolaki. Tässä on monia näkökulmia ja mainintoja tullut uuteen sosiaalihuoltolakiin nyt jo 2 vuotta pian voimassa olleeseen. Niin on hyvin tärkeää edelleen panostaa sen toimeenpanoon kunnissa. Jaan sen käsityksen, joka täällä
Jaana Mansila kertoi tuon selvityksen perusteella tulleen esiin, että sitä ei riittävästi tunneta eikä osata ottaa käyttöön. Meillä on valmistunut tai saatu nyt verkkoon ja on ymmärtääkseni tulossa myös painettuna opas sosiaalihuoltolain soveltamiseen. Se on sellainen työversio, joka päivittyy koko ajan, mutta siitä, ja se ei varmasti ole tälläkään hetkellä vielä täydellinen, mutta mitä enemmän me saamme kokemusta ja käytäntöä sosiaalihuoltolain soveltamisesta eri asiakasryhmien kohdalla, niin me voimme myös parantaa sitä opasta. Sitä käytäntöä ei tällä hetkellä vaan todellakaan hirveästi ole. Ja on selvää, että sosiaalihuoltolakia tullaan lähivuosina avaamaan moneen kertaan johtuen näistä muista meneillään olevista hankkeista. Valmistelun lähtökohdat ovat siis tuo, niin kuin jo totesin, vammaislainsäädännön uudistamistyöryhmän ehdotus, siitä saatu lausuntopalaute. Sen lisäksi hallitusohjelma asettaa nämä tunnetut reunaehdot. Säästöt ovat väistämättömiä tässä, viitaten tuohon, mitä Matti Mäkeläkin äsken totesi, tässä raadollisessa tilanteessa, tietyllä tavalla pakottavassa tilanteessa, me poliittisen päätöksenteon ohjauksen alla joka tapauksessa olemme ja teemme tässä tietysti voitavamme, että valtiovarainministeriön kanssa käytävät neuvottelut johtaa sellaiseen lopputulokseen, että niillä saadaan hyvä uudistettu tavoitteita vastaava lainsäädäntökokonaisuus. Tavoitteena on myös hallitusohjelman tavoitteiden mukaisesti sääntelyn sujuvoittaminen, muun muassa siltä osin, että eri laeissa, erityislaissa esimerkiksi ei säädetä niistä asioista, joissa on yleisessä lainsäädännössä riittävä sääntely. Tämä tarkoittaa muun muassa vammaispalvelulain osalta, siis nyt uudistuvan vammaispalvelulain, käytän sitä termiä, koska se on hyvä ja käyttökelpoinen. En vielä sano, että se on uuden lain nimi, mutta se on tämmöinen työnimi, se uusi vammaispalvelulaki. Niin siihen ei välttämättä, tai siihen ei tämänhetkisessä valmistelussa kaavailla sen tyyppistä erillistä osiota ja erillisiä pykäliä asiakasprosessista, joita vammaislakityöryhmä esitti. Mutta se sisältö, joka vammaislakityöryhmän työssä oli, on hyvin tärkeää sisällyttää sosiaalihuoltolakiin, ja sikäli kun se ei siellä, siltä osin tarvitaan tarkennuksia, niin näitä on valmistelussa. Lähtökohtana on myös se, että toimenpiteet eivät vaaranna yhdenvertaisuutta saada riittäviä sosiaali- ja terveyspalveluja, ja siihen liittyen nimenomaisesti yleinen lainsäädäntö, sosiaalihuoltolaki, sen vahvistuminen pitää niin kuin huomioida ja ottaa tässä kokonaisuudessa huomioon. Toistan sen tässä nyt näköjään useampaankin kertaan. Kuitenkin on tärkeää, että ne palvelut, joita tarvitaan osallisuuden ja yhdenvertaisuuden turvaamiseksi, on riittävällä tavalla turvattu. Eli lähtökohta siitä, että edelleen erityislaissa on subjektiiviset oikeudet osaan palveluista, jotka turvaavat sitä välttämätöntä apua ja tukea, niin se on lähtökohtana tässä valmistelussa. Ja luonnollisesti YK-vammaissopimuksen näkökulmat myös. Meillä oli viime kesänä ministeriön asettama selvitysmies Kalle Könkkölä, joka haki tehtävänsä mukaisesti vaihtoehtoisia säästöjä, vaihtoehtoisia kohteita niille säästöille, joita nyt edellytetään. Ja hänen ehdotuksensa ovat osana uudistusta siltä osin, kun ne, niiden kautta on sitten mahdollista edetä nimenomaan siinä hänen tehtäväksi antonsa mukaisesti, eli voidaan arvioida realistisesti säästöjä saatavan. Mutta Kallen ehdotuksista voi todeta sen, että niissä oli erittäin hyvä tavoite ja lähtökohta juuri siitä ihmisten omatoimisuuden, itsenäisyyden, oman päätöksenteon ja osallisuuden vahvistamisesta vammaispalveluissa. Enemmän näkökulmaa sille vieläkin tarvitaan. Se on tullut monissa puheenvuoroissa esille nyt myös täällä. Osa selvitysmiehen ehdotuksista oli samoja, joita valastyöryhmä ehdotti, ja nimenomaan myös sitä osaa ehdotuksista tässä valmistelussa on pidetty mukana.
Osa selvityksistä oli sellaisia, että ne varmasti tulevat esille monissa muissa hankkeissa, joita on meneillään, ja hyvin moni niistä oli sellaisia, jotka eivät suoraan lainsäädäntömuutoksilla voi toteutua, mutta jotka ovat erinomaisen tärkeitä huomioida toimintakäytännöissä ja siinä kulttuurissa, jota vammaispalveluissa on. Tavoitteena on siis edelleen kokonaisuudistus. Oikeastaan missään vaiheessa nyt ei olla keskusteltu vakavasti jostain osauudistuksesta. Siihen liittyisi varsin suuri riski siitä, että mihin kohtaan ne uudistukset sitten osuisivat, kun meillä on myös tämä säästötavoite koko ajan mukana. Eli sillä pyritään sillä, että tämä lainsäädännön uudistamisen kokonaisuutta tarkastellaan, pyritään nimenomaan varmistamaan se, että se sellainen tasapaino niiden palvelujen ja sen lainsäädännön välillä, jota vammaislakityöryhmä tavoitteli ja hyvin pitkälti myöskin lausuntopalautteen näkökulmasta saavutti, että se säilyy niin pitkälle kuin mahdollista. Keskeistä on tarvelähtöisyys, ei-diagnoosilähtöisyys, se on tullut, se ei ole nykyisessä lainsäädännössäkään lähtökohta vammaispalvelujen osalta, mutta kun meillä tulee tähän kenttään sitten lakien yhdistäminen, niin tietysti se on yksi osa sitä näkökulmaa, jota joudutaan tarkastelemaan. Toisaalta meillä on hyvin herkässä tulla, vaikka sitä ei ikään kuin tarkoiteta tai sitä ei haluta, niin se diagnoosiajattelu mukaan tähän keskusteluun, niin kuin tämä aamupäiväkin osaltaan näyttää. Ja meillä on myöskin ryhmiä, jotka ovat nykyisen vammaispalvelujen soveltamisessa ikään kuin paitsiossa, jääneet vähälle soveltamiselle, ja tietysti sellaisilta tahoilta on aina herkkyyttä haluun nostaa esille omia tarpeitaan, mutta me hyvin tarkalla sihdillä pyrimme siihen, että me säilytetään se nykyisen vammaispalvelujen hyvin vahva lähtökohta siitä tarvelähtöisyydestä ja yksilöllisen tilanteen huomioimisesta. Keskeiset palvelut, joita laki sisältää, no lähtökohtaisesti, kuten sanoin, se valaslakiehdotus toimii pohjana, mutta nimenomaan näiden tavoitteiden kannalta keskeisiä palveluita, joita nyt tarkastellaan sit vielä tässä myöskin tässä ihan viime vaiheen valmistelussa, niin on tietysti nämä itsenäisen suoriutumisen tuen palvelut, itsenäistä suoriutumista osallisuutta turvaavat palvelut, kuten henkilökohtainen apu ja valmennus ja tuki. Ja siltä osin tietysti täytyy todeta se, että henkilökohtaisen avun käsitettä ja sisältöä varmaan tarkastellaan hyvin pitkälti sen nykyisen sääntelyn pohjalta, eli eikä valassääntelyn pohjalta, eli valasehdotushan sisälsi sen, että voimavararajaus poistuisi, mutta monista syistä, joista vähin ei tietysti ole sitten nämä reunaehdot, mitä valmistelulle on tullut, niin meidän on katsottava sitä nyt uudella tavalla. Mutta se ei tarkoita sitä, että se lähtökohtana olisi, että joitain henkilöitä heidän vammasta johtuen suljettaisiin tämän lain palvelujen ulkopuolelle, mutta niissä tilanteissa on arvioitava palvelujen kohdentuminen, palvelujen sopivuus ja soveltuminen niiden tavoitteiden saamiseksi. Ja nimenomaan valmennus ja tuki valasehdotuksessa kahden eri lain yhteensovittamisen pohjalta muodostuneena palveluna on sitten se palvelu, joka tulisi korvaamaan niitä tai tulisi ikään kuin rinnalle ja soveltuisi niissä tilanteissa, jos on kyse siitä varsin pienessä joukossa ihmisiä, joilla henkilökohtainen apu ei olisi soveltuva palvelu. Asumisen kokonaisuus ja siinä tarvittava tuki on tärkeä asia, kun me edelleen tavoittelemme sitä olemassa olevaa pysyvää tavoitetta siitä, että yksilöllinen asuminen, riittävät palvelut on lähtökohtana kaikilla, huolimatta siitä avuntarpeen laajuudesta, laitosasuminen lakkautuu ja niin edelleen. Silloin tarvitaan myös tukitoimia ja palveluita siihen, että esimerkiksi vammaiset lapset eivät joudu palvelujen puutteen vuoksi pois kotoaan,
tai jos tällainen tilanne, tällaisen tilanteen se viime kädessä joudutaan, niin se asia on ratkaistu sitten mahdollisimman pitkälti niistä lapsen lähtökohdista, lapsen edun lähtökohdista ja muilla tavoin kuin esimerkiksi laitoshoidon ratkaisuilla. Vammaisten henkilöiden laitosasuminen on tullut alaspäin, mutta edelleen siellä on pitkäaikaisessa laitoshoidossa ihmisiä. Liikkumisen tuen kokonaisuuden uudistaminen on merkittävä kokonaisuus, koska siitä on myös saatavissa merkittäviä säästöjä. Tämä on tietysti ihan fakta, että siinä sen takia niitä säästöjä, että niissä myös se volyymi ja kustannukset ovat suuret ja ne kasvavat. Ja sitten jo äsken puhuin näistä lasten ja perheiden palveluista ja niiden yhteydestä myös tuohon LAPE-hankkeeseen. Samoin sanoin tuosta asiakasprosessisääntelystä, tarkennuksista sosiaalihuoltolakiin. Kysymys, mikä on ollut esillä, mikä on haastava, on se, että voidaanko palvelujen laadun kriteeristöä vammaispalveluissa jotenkin tarkentaa, voidaanko sitä sosiaali- ja terveyspalveluissa ylipäätään tarkentaa, kun meillä on perustuslaista, sosiaalihuollon asiakaslaista ja niin edelleen jo olemassa sitä asiakkaan saaman palvelun laatua määrittäviä lähtökohtia, ja suoraan, jotka palautuu suoraan perusoikeuksiinkin. Hankintalakia säädettäessä viime syksynä tästä eduskunnassa paljon keskusteltiin ja saimme tässä ikään kuin pienen haasteenkin, mutta tämä tarkastelu on nyt myös tässä edessä ja pöydällä, miten tätä voidaan toteuttaa, ja mielelläni otan siihen myöskin palautetta toimijoilta, mitä olisi konkreettisesti esimerkiksi jopa ihan niin kuin pykälätasolla ne asiat, mitä voitaisiin ottaa huomioon tässä asiassa. Luonnollisesti jo hankintalain, nykyinen siis uuden hankintalain sääntely ja perustelut ja eduskunta-asiakirjat antavat hyvin vahvaa johtoa siihen, miten sosiaali- ja terveyspalvelujen hankinnat tulee toteuttaa, mitä niissä tulee ottaa huomioon. Viittaan tässä myös Rautiaisen eiliseen esitykseen, jonka ajatuksen jaan kyllä kokonaan tästä hankintaosaamisen merkityksestä. Ja sitten on tämä vaikea kysymys, voi sanoa melkein ikuisuuskysymys, lainsäädännön selkeydestä ja suhteesta sosiaalihuoltolakiin ja myöskin sitten suhteesta siihen ikään ja iästä johtuviin toimintarajoitteisiin, jota joudumme jo arvioimaan. Ja sitten tästä puuttuu, huomasin tuossa, että asia, minkä olin ajatellut tähän lisätä dialle, oli myös tietysti se, että uusi näkökulma, tietynlainen näkökulma, joka vähän sivussa kulkee nyt tässä valmistelussa väistämättä, on tietysti tämä valinnanvapauden vahvistuminen, sitä kautta henkilökohtaisen budjetoinnin tulo tähän pelikenttään, mikä on tietenkin hyvä asia lähtökohtaisesti, mutta joka sisältää kyllä paljon kysymyksiä, joita eilenkin täällä esitettiin, ja siksi on erittäin tärkeää se, että nyt kun se esitysluonnos lähtee lausunnolle lähiaikoina, niin siinä tuodaan sitten palautteessa esille niitä seikkoja, mitä lakiin vielä on tarpeen tarkentaa. Siinä on itse näen toki positiivisena asiana henkilökohtaisen budjetoinnin tavoitteet nimenomaan siitä itsemääräämisoikeuden ja valinnanvapauden lisäämisen ja vahvistumisen näkökulmasta. Mutta jos me tarkastellaan vammaispalveluita ja myös meidän muuta vammaisten henkilöiden tukijärjestelmää nykyisellään, siinä on paljon elementtejä nyt jo käytössä. Meillä on vammaispalvelut mahdollista järjestää lähtökohtaisesti hyvin pitkälle valinnanvapautta vahvistaen ja toteuttaen. Meillä on myös henkilökohtaisen budjetoinnin elementtejä olemassa. Huolestuttaa jonkin verran se, miten esimerkiksi henkilökohtaisen avun työnantajamalliin nykyisellään liittyvät ja liitetyt kysymykset ja problematiikka, miten se hallinnoidaan ja hanskataan sitten henkilökohtaisen budjetoinnin mallissa, vai kertautuuko se entistä ankarampana sitten siellä. Luonnollisesti tässä valmistelussa nyt pyrimme myös näitä henkilökohtaisen avun järjestämistapoihin ja muun muassa työnantajamalliin liittyviä kysymyksiä selventämään. Meillä on siitä korkeamman laillisuusvalvojan hyvää ohjaavaa kantaa myös olemassa. Lain soveltamisalan rajaus lähtökohtaisesti nyt ei siis kategorista ikävuosiin perustuvaa ikärajaa ei olla säätämässä. Senhän ministeri Rehula totesi tuossa syksyllä juuri silloin, kun otti vastaan nämä Könkkölän ehdotukset. Ja toki ne
Se haastekerroin siinä sen tyyppisessä sääntelyssä olisi ollut varsin mittava tällekin hallitukselle. Lähtökohtana siis on vammaislakityöryhmän ehdotus, joka oli sen sisältöinen, että pääasiassa ikääntymiseen liittyvät sairaudet ja toimintarajoitteet rajautuisivat vammaispalvelulain ulkopuolelle vastaava ehdotus kuin nykyisellään on henkilökohtaisen avun kohdalla. Nyt valmistelussa on ollut esillä se, että tarkennettaisiin vielä, pyrittäisiin mahdollisimman mukaan vielä tarkentamaan tätä kohtaa, ehkä suoralla viittauksella sinne vanhuspalvelulain 3 pykälässä 2 kohdassa olevan iäkkään henkilön määritelmään, eli siis iän, eli korkeassa iässä tulleet, alkaneet, lisääntyneet, pahentuneet toimintarajoitteet, vai miten se meneekään, jäisivät ulkopuolelle. Sen sijaan kuitenkin sitten sen tyyppisellä kirjauksella, että kuten työryhmä esitti ja kuten myös selvitysmies esitti, nimenomaan ennen korkeaa ikää vammautuneet jäisivät edelleen vammaispalvelujen piiriin. Ja sitten tästä nykyisestä oikeuskäytännöstä, josta Tapio tässä ansiokkaasti puhui, mä näen, että siinä oikeuskäytännössä väistämättä tietyllä tavalla näyttäytyy painottuvan se diagnoosilähtöisyys, vaikka, ja olen hyvin iloinen niistä tulkinnoista, mitä siitä nyt sitten täälläkin tuotiin esille, tai käsityksistä, että täytyy joka tapauksessa aina muistaa, että se ei ole diagnoosipohjaista päätöksentekoa, vaikka siellä mainitaan jokin diagnoosi, vaan sitä yksilöllistä harkintaa. Ja se, että onko sitten löydettävissä niitä tyyppitilanteita, mihin vanhuspalvelulaissa nyt viitataan, jotka liittyisivät nimenomaan korkeaan ikään, niin se on iso kysymys. Ja tästä tulemme nyt sitten asiantuntijoiden kanssa keskustelemaan, tarvitaanko sen tyyppistä taustatietoa tai aineistoa tähän soveltamisen tueksi, niin sitä pitää hyvin tarkkaan arvioida, jotta se ei lähde viemään lain soveltamista väärään suuntaan, mitä ei haluta. Mutta fakta on se, niin kuin täällä jo Matti Mäkelä totesi, että sotkussa ollaan. Kyllä se sotku jatkuu varmasti sitten tulevaisuudessakin. En usko, että sellaista täydellistä ihmeiden tekijää nyt löytyy, tai ihmeiden tekemisen keinoa, että saavutettaisiin täysin aukoton tilanne. Tulkinnalle jää näissä asioissa, kun on kyse yksilöllisestä tilanteesta aina paikkansa. Se on se hinta, mikä tietyllä tavalla nyt sitten maksetaan myös siitä, että ei ole mahdollista palveluissa tehdä vastaavia ikään perustuvia rajauksia, kuten sosiaaliturvan alalla on tehty. Aika alkaa olla. Hyvä. Ei tässä oikeastaan muuta olekaan. Vielä tuosta iästä todellakin, Matin esitys oli niin tyhjentävä, mutta jotenkin itsekin näen sen, että siellä on vaikeuskerroin on myös siitä, että ei me voida kategorisesti sanoa, että iäkkäällä on tämmöinen toimintakyky ja jollakin muulla ryhmällä tällainen, vaan myös iäkkäiden kohdalla on hyvin suurta variaatiota. Mutta se ikäkauden mukaisen tyypillisen toiminnan arviointi, myös vammaispalvelujen alkuperäisen toiminnan arviointi, niin ne on varmaan niitä asioita, joita tässä pidetään esillä. Aikataulu on tiukka. Luonnos lähtee lausunnolle tänä keväänä, todennäköisesti huhtikuun aikana. Se on tavoitteena ja sitten eduskuntaan syksyllä. Toivomme, että voimme sitten sen vuoden ajan, joka siinä ennen voimaan tuloa 19 olisi, niin todellakin panostaa lain toimeenpanon ohjaukseen ennakoivasti, johon on suuri tarve. Toisaalta meillä on lainsäädäntötyö hyvin mittava ja massiivinen ministeriössä koko ensi vuodenkin varmasti. Kuten sanottua, 50-100 lakia uudistetaan sote-uudistuksen takia, ja siinä on hyvin suuri sisällöllinen, mutta myös tekninen työ sitten tehtävänä. Ja sitten valinnanvapauslainsäädännön, ja noihin tuossa, teillä on nämä diat sitten jaossa, niin näitte tuosta edelliseltä dialta sen kaiken muun lainsäädäntökokonaisuuden, joka tähän vaikuttaa, niin myös siihen liittyvät toimet. Kiitos. Kiitos, Jaana.